Ja nyt me ollaan sit tässä. Ollaanko me jumissa? Mitä sä tulet? Nyt lähtee pallo prank. Mä kuulin. Prank. Ella. Ella. Paha prank. Eikö sulla ole aika paha? Joo. Aja, aja. En tiedä. Mä oon niin pahis. 30 litraa. 30 litraa hiiliä. Jytky. Siinä olisi ollut vähän pieni. Eihän me ikinä täytetä niitä nää uudelleen. Ei se haittaa, se on hyvä. Tervetuloa Vierumäelle viettämään juhannusta meikäläisen kanssa. Ja me tultiin tänne tosiaan viettämään juhannusta perheen kanssa. Ja tänään on siis juhannusaatto. Ja nyt mä olen sitä löytyisi käydä vähän syömässä. Katsoa millaiset juhannusmätöt löydetään täältä Vierumäeltä. Ja katsotaan minkälainen juhannus saadaan Vierumäellä aikaan. Koska mä olen lähtenyt vähän etsiä ruokaa. Heitä vähän MP:t tuosta juhannusmätöistä, mitä tuolta löytyy. Oliks kovaa setti? Kyllä ihan, yes. Me tultiin tänne Vierumäki resorttiin ja otin vähän katsoa, että löytyykö täältä minkäänlaista juhannusmättöä. Tossa on tommonen buffetti. Siellä oli nyt jonkinnäköistä mättöä saatavilla, niin katsotaan minkälaiset setit sieltä saadaan koottua tässä näin. Siitä niin vähän ekaa. Tässä on vähän leipää ja löytyy vähän salaattia. Tämmöstä on kevyt alkuruokaa. Aloitellaan vähän tätä. Alkuruoka oli vähän tollaista vielä terveellistä mättöä. Ei ollut oikein kunnon mättöä, mutta nyt täältä löytyy sentään vähän tällaista pizzameininkiä. Nyt testataan itseasiassa tässä näin. Hyvä on tässä pizzasieni. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Mistä saa sinne? No, ei mitään kaikkein parasta mättöä, mutta kyllä tässä nyt takaisakaan syötyy ja saadaan tää juhannus tästä käyttöön. Ella, tiedätkö mitä? Vaikka tää oli ehkä pieni pettymys tää nyt tää ruokailu, niin arvaa mitä mä näin tuolla. Siellä vilahti semmoista aika hyvän näköistä jälkiruoka torrettua. Näyttää aika hyvältä. Olisiko semmoset sit vielä tähän päälle testi? Kyllä. Jälkiruokana toimii tiramisu. Eli nyt me syötiin ja meillä tuli vähän tylsään lähtivä seikkailemaan tänne meidän resorttiin, mihin me menemme. Ai niin, me mennään ylipäkeloksi. Ja nyt me ollaan sit tässä. Ollaanko me jumissa? Mitä sä teet? Tässä aukes ne ovet. Mä olin ihan paikka. No niin, eli nyt mä oon syönyt jo vähän matkisoja ja nyt me lähdetään lämmittämään juhannut saunaa. Tai itse asiassa pistit jo päälle tossa, mutta nyt me lähdetään. Sille hän käppää. Voi esitellä teille sen kämpäkin. Sen jälkeen pitäis sitten ehkä mahdollisesti mennä kattoo kukkoita, et sit päästä. Tähän nyt heitetään sit semmonen hieno transitioni, kun mä hyppään tästä näin saunan lauteelle näin.
No niin, nyt ollaan täällä tota. Sauna onkin aika lämmin. Siellä näyttäisi olevan 80 astetta. Että kohta päästään juhannus saunaan. Ja tota, tässä mä voisin nyt esitellä tää kämpää. Ja tästä löytyy tosiaan tää suihkutilat. Täältä voi tulla katsoa. Tsekki, tää on meidän tota aikuan nätit valot ja kaikki. Ui, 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 ui. Tässä saunataan tänään kuule juhannussa. Tulkaa sitä niin, tulkaa. Tässä on meidän tota eteinen. Mitä sitten täältä löytyy tämmöinen? Magiset. Avaimet nimittäin. Tähän kämppähän kuuluu tosiaan semmoista kaksi jopoa, millä me sitten mennään tänään. Ehkä poljetaan sitten tuonne tuota tsekkakokko. En tiedä. Mutta täältä löytyy sitten tää meidän ide. Tänne living roomi. Ja tota, täällä sitten tota oleskellaan ja tuossa syödään. Täältä löytyy tää kökki. Näissä ohjelmissa niin on tapana näyttää jääkaapin sisältä. Täällähän löytyy vähän. Näyttäis löytyy vähän kapannus sitä. Ei enempää tota. Tota, niin. Tänne tultiin tota urheilemaan. Tämähän on urheiluopisto. Mä esittelen tätä meidän huone. Tässä näin. Missä hei? Ei täällä ollaan. Täällä ollaan. Täällä on meillä oma veski. Tässä on sitten sähkösysteemit ja kaikki. Ja tota, ihan siisti. Eikö? Mitä sanoo kuvaaja? Kyllä tässä niin. Nyt me saunutaan tässä näin ja katsotaan lähdetäänkö me kokkoon tsekkaamaan. Nyt me tultiin tällaisella asiakaskuljetus ilmaisella taksilla, mikä täällä niin kuin liikkuu täällä paikan päällä. Mistä me ei aikaisemmin tiedetty, mutta nyt me tiedettiin ja sitten me tilattiin semmonen ja sitten me tultiin tänne näin. Hervan rannalla ja tuolta kokko, mikä tota pitäisi sytyttää vissiin tässä 9 ja kello on tällä hetkellä. Kohta varttia vaille, joten tässä varttia aikaa. Sytytetään, niin me ollaan tässä hyvissä asemissa. Kohta se syttyy. Pysykö kokko lämmittää? Oo! Nyt! Oi, oi, oi. Oo! Se syttyy. Huomenna keksitään, mutta mä mietin, että mä tekisin varmaan tota siitä vielä erikseen video, mutta tota muuten siitä introsta, kun mulle tuli se uusi intro ja itse asiassa kohta näette sen hienon outronkin. Kiitokset niistä, tota, niin kuuluu semmoselle firmalle kuin Grafikos Suomelle. Linkki löytyy tästä eteenpäin Grafikoksen sivuille aina tuolta descriptionista ja tota jos kiinnostaa, niin sieltä voi katsella vähän niiden tuotteita ja palveluita. Mutta joo, me nähdään seuraavassa videossa. Kaskyvlogens kiittää ja kuittaa.